No niin, ja oikein hyvää iltaa. Tänään on tiistai muistaakseni ja kello 8. En tiedä tuleeko tänään yhtään mitään kontenttia, mutta se selviää vain sillä, että käydään Chiga-massa. Ja tosiaan mä huomasin, että siis teet tilaa jo kohta niinku 1100 kappaletta, mikä on niinku ihan taajuutonta. Siis mä en tiedä mistä teitä oikein tulee, mutta kiva kuulla, jos kontentti maistuu. Ja muutenkin, mutta objektiveissa, olisiko meillä mitään Food Champions Plus, mikä oli hyvin odotettavissa, eli kun pelaa hopeella, niin saa lisää pikkejä, mutta ei kyllä ole pikkeillä kyllä kauheasti tee mitään, paitsi että ensi viikon totvin pitäisi olla ihan ok, mutta 4-6-8 hopeajengillä voi tulla aika kylmää kyytiä, jos siellä tulee niitä tavallisia jengejä vastaan. Sen takia mun mielestä olisi kiva, jos olisi niinku oma niinku VL, että niinku pystyisi pelaamaan joko sille VL, missä käytetään pelkästään silvereitä, ja sitten pystyisi pelaamaan tavallista VL, niin se olisi ihan hyvä konsepti, mutta tämä ei ole se. Ja Silverstars Podolski, tätä mä en kyllä odottanut, siis vanha FIFA-legenda, ja 80 pace, 80 dribbling, 80 shooting, 80 passing, 80 physical, tupla 3 tähän, ja täällä on aina ollut hyvät longshotit, joten mä oletan, että tällä on. No longshotit ei ole niin hyvät, mutta shotpoweria löytyy kyllä todella paljon. Mutta siis Podolski on kyllä yksi niistä vanhoista FIFA-legendoista, mikä on niin kuin melkein joka FIFAssa sanoi jonkun biistin lapuja, on niin kuin vanha kunnon vanha. Ja siis toi shooting on oikein kiva ja näyttää kyllä siltä, että niin kuin tuolla shotpowerilla olisi kyllä ihan hauska testailla menemään. Muuten kyllä näyttää aika tasaiselta keskipoikalta lapulta, mutta jutta. Veikkaisin, että ihan kiva niille, jotka pelaa näitä hopeapelejä taas. Itse ei kyllä, en kyllä oikein lämpene niille, en vaan niin kuin, en millään. Mutta ei näytä olevan oikeastaan mitään muita uusia hopeapelaajia tuossa, ja Milestoneissakaan tuskin on mitään uutta, ja ei ole. Mutta katsotaanko Squad Building Challengeissa mitään, ja vähän näyttää tyhjältä. Ei, täällä on Danny Welbeck. Siis vanha FIFA-legenda tämäkin. Siis en muista, olisiko joskus FIFA 14 vai 15 aikoina ollut tänne kultavuodet, kun tää oli kuulu niihin Cheap Beast-jengeihin. Ja 8 pace, 8 dribbling, 8 shooting, 8 physical vielä tuohon päälle tupla 4 tähän. Ja on oikeasti tosi hyvä toi shooting, että silloin toi positioning, finishing ja shot power, niin kun se kolme niin kun noita päästatsia shootingissa, ne on todella hyvät, ja peissikin on oikein maukas. Ja dribbling ikään ei mikään huono, ei mitään kankeutta, ja myöskin jumpingia ja headingia löytyy, eli tää voi olla siellä hopeapeleissä kyllä todella biisti. Ja käsittääkseni tuolta Englannista ja Valioliigasta on noita hopeita jo aika paljon, niin voi olla oikeasti todella kova sinne. Ja katsotaan paljon tämmönen Danny Welbeck, joka kustantaa, ja 82 tiimin pelkästään. Ja tämä on kyllä sinänsä ihan kiva sinänsä, että tulee näitä vanhoja FIFA-biistejä tähän näin tässä hopeassa, mutta kyllä näistä voisi ihan niin kuin muutenkin joku niin kuin flashback-lappu tulla muuten vaan näistä niin kuin vanhoista, mitä nyt vielä tässä pelissä on näitä, mitä on käytetty paljon silloin ennen aikaisia pelaajia, FIFA 15 vai 16 aikoina, niin ne voisi olla oikein mukavia, mutta ei niin kuin, ei EA tajua sitä. Joku uusi kitti on tullut, ei mikään maailman hienoin kitti omasta mielestä ainakaan. Ja näyttää myöskin vähän siltä, että siinä on myöskin tämän päivän kontentti pääosin. Katsotaan vielä tästä livestä, että mä missään on mitään. Ja kyllä, näyttää vähän siltä, että ei ole kyllä mitään muuta uutta. Ja tosiaan, käy edes chiigaamassa nyt vaikka toi Danny Welbeck ihan muuten vaan. Se on aina ihan kiva chiigailla noita in-game statsia, vaikka ei muuten kiinnostaiskaan. Ja näin, täällä ollaan. Ja Danny Welbeck on saanut ristiriitaisen vastaanoton, eli tykätään ja dislikeataan. Mutta ei kyllä tohon hintaan, niin kuin niihin hopeapeleihin todellakaan ole todellakaan paha pelaaja ja paha hintainen. Joten katsotaan sitä, Footbin ei ikinä halua mennä tulla sopivasti, niin se ei ollenkaan tiedä, mitä mä pidän mun kamerikana tällä näin. Mutta siis oikeesti, tupla 4 tähän, nää statsit, Hunter voisi olla kyllä todella kova, siis nostaa ton pacein ihan maksimiin, nostaa ton positioning, finishing, shot power myöskin niin ihan tolleen todella ylös, suomen kieli, siis
puhuminen muuttuu aina vaikeaksi näissä videoissa, mutta oikeasti näyttää todella hyvältä. Tai Haukikin voisi olla tosi koska nostaa John Jumpingin ylös, myöskin tätä fysikalia vähän isommassa ja muutenkin saa nämä hyvät shooting boostit. Mutta finisherkin voisi olla ihan kova, mutta ei, kyllä mä sanoisin, että Hunterkin on tällä tämä oikea valinta. Näyttää todella kovalta. Ja Footbinhän on sitten Engine, siis come on Footbin. Ei sitten Engine aina ole siis se ainoa oikea valinta. Kyllä tästäkin ihan hyvät niin tämmöisenä tulee, mutta niin kuin, come on. Kyllä Hunter olisi se oikea, ainoa oikea valinta. Katsotaan vielä se Podolski nopeasti. Ja tällä ei tietenkään hintaa ole, koska objektiive on. Ja mitä sitä on longshotit ja finishing vaatis vähän uppia. Eli olisiko Haavekki nostaa niin jotain longshottia. Siis täällä olisi niin kuin, tosi hyvä pace tämmöisenään. Ja täällä olisi niin kuin, tosi, shot perfect ihan täysissä longshot 90. Ja finishing ja positioning ihan jees. Ja nostaa vielä tota fysikalia aika paljon. Marksman voisi olla kans yksi valinta. Tää voisi olla itseasiassa tosi kova, jos tätä peluttaa niinku just tossa jossain kämin paikalla. Niin voisi olla kyllä oikein mukava. Ja Daedalakin näyttää oikein. Siis täällä on oikeasti aika monta vaihtoehtoa, mitä tällä voi käyttää. Finisherkin olisi. No täällä olisi kyllä siis finisher oikeasti. Siis 95 finishing, 99 shot power. Kyllä voi niinku sitten ihan niinku täysin pamauttaa. Boksin sisältä niin pamauttaa vaan ihan täysin. Niin siinä on kyllä niinku. Tää on kyllä ihan hauska lappu. Tää voisi olla ihan niinku mukava oikeasti käyttää ihan vaan niinku läpällä. Ja täällä on näistä finisheria kans kaikista eniten, eli ollaan sinänsä samoilla linjoilla, että tää voisi olla oikein mukava lappu. Tulee Hunterilla vielä. Noin longsetit on 80, mutta jos tää niinku laittaa piikkiin, niin tää voisi olla kyllä tällä ehkä optimaalinen. Mutta kyllä toi finisheri ehkä olisi se ultimaattinen valinta. Mutta tosiaan, täällä on vähän tämmönen niinku. Ei mikään kovin kummonen kontentti katsos, koska tosiaan ei mitään oikeastaan niin kuin, ei tullut tänään. Ja siis toivottavasti tämä hopea hömpötys loppuu pian. Siis joo, mä tiedän, että jotkut tykkää tästä hopea meiningistä, mutta se on jotenkin, kun ei noistu oikeastaan mikään mene pääjengiin. Ja sitten oikeastaan niitä friendlyjäkään ei niitä oikeastaan jaksa pelata, koska ei niistäkään niin oikeastaan saa mitään palkintoja ja tälleen näin. Niin, en mä vaikista itse, siis hyvä teille, jotka tykkäätte niistä pelata ja tälleen näin. Mä toivoisin, että mäkin tykkäisin, mutta ei vaan. Ei oo mulle tää juttu, mutta joo, ei kai siinä muuta kuin vaan, että kommenttia alle näistä pelaajista ja muutenkin ihan niin kuin mistä vaan. Ja kiitos katsomisesta ja hei.